kaikki, mä oon Pakva ja tänään olisi vuorossa semmonen peli kuin The Dark Deception. Ja tämä on kauhupeli, kyllä vain. Ja tää on demo itse asiassa. Eli tää ei oo kokonaan niinku valmis, kaikki tietää. Eli mä vähän epäilen, että me ehkä päästään pelaamaan nää kaikki rinkulat tässä, tai sitten me päästään pelaamaan vain yksi. Mut mennään tsiikaamaan. Tää eka on tämmönen apina portaali. Ja tämä huone näyttää kotoisalta, jos ei laske tää portaalia tässä seinällä. Ja. Ahaa, meillä on laptop, tai niinku laptop. Tabletti, josta me katsotaan karttaa. Ja joku on lounaalla. Ja siellä on äppiinä, joka varmaan katsoo tuolla verisellä kuolevalla ilmeellä tuota naista, eikä noita banaaneja. Ainakin se silmä katsoo ihan jonnekin muualle kuin banaaneihin. Mut joo, appiina miehen sukulaisia ilmeisesti. You go up, join fun. No, katsotaan millaista hauskuutta tää peli tarjoaa meille. Onks se niin hauskaa, kun toi kyltti sanoo? Oh fuck, mikä tämä on? Onks tää joku labyrintti? Oh damn. Now listen closely. What? See those floating bits of crystal? Kyllä vain, minä näin ne. Minä otin ne. Fragments of spirit scattered through the halls. Minkä takia sun käytävillä on AVD:n soulstoneja? Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing. You're not alone. Ah, mahtavaa. There's a monster in here. A little something I plucked from your worst nightmare. Vielä parempaa. And it's looking for you. This is the point where you start running for your life. Joo. Kuulostaa hyvältä. Se on painajainen ja se etsii mua. Nice! Okei, nää pitää rikkoa aloittaa. Fun! No niin, mä kirjoitan näitä soulstoneja täällä ja vältellä jotain ihmeellistä ääntä päästävää hirviötä. Mä en tiedä mikä se hirviö on vielä. Joka on ehkä ihan hyvä juttu, koska mä en välttämättä halua edes tietää, mikä se on. Nää käytävät on suhkot pimeitä. Ja mua vähän ahdistaa, koska nää käytävät on pimeitä. Mikä tuo oli? Hörtti, se oli apina, joka heilutteli jotain puukkaa tai jotain vastaavaa. Apua! Se ei ole noloa nainen. Ainut nolo asia on se, että sun apinat jahtaa mua täällä. Minä kerään kaikki nämä. Sitä lähellä apinoita! Monkey kill! Eiku monkey see, monkey kill. Joo. Apinamiehen sukulaiset ovat aika ilkeää sorttia ilmeisesti. Ne ovat kovin vieraanvaraisia. Ainakaan mulle. Mut jaa. Tää alku ei oo mennyt hyvin. Mä oon kuollut 2 kertaa. Ja. Aha, täällä on joku bonus. 10 shardia. Kelpaa minulle. Oho, sieltä tulee apina miehen sukulaa. Ymin! Oh, fuck. Olin ompikujassa. Anjou! 3 kuolemaa. Ja kukaan ei kuulemma tykännyt musta. No kyllä noi apinat näyttää tykkäävän musta. Ei ne muuten vaan mua jahtaa, jos ne tykkää musta. Eikös vainkos? Oh, mä toi kylmiä väreitä. Kiitos tämän pelin. Mulla on 1/2 sarpeista. Ja apina melkein söi mut äsken. Oh, minä tiedän, että ei löytää mut, koska niitä on 2 mun takapuolessa. Oh, fuck. Hän luuli vielä siellä nurkan takana. Holy shit! Sanoisinko, että tämä, että näitä apinoita on enemmän kuin yksi, on todella ahdistavaa. Jos niitä olisi vaan 1, niin tämä ei olisi niinkään ahdistavaa, mutta kun niitä on varmaan ainakin 2. Mä en tiedä, mä en oo laskenut. Mä oon nähnyt vain 2 apinaa toistaiseksi. Tai eiköhän niitä enemmänkin ole siunaantunut tälle rouvalle aikojen kuluessa.
Siellä meni taas apina ilmeisesti. Äänistä päätellen täällä jossain on myös apina. I don't like you. Rau, vain! Keep going. Minä kiipaan, jopa! Minusta tuli melkein hakkelusta äsken näiden sano suuntia oikea vasen! Let them stab you in the face. Kyllä. Okei, okay, game over. Mä en nyt laskenut monta kertaa, mä kuolin 3-4 ilmeisesti. Mulla on näin paksu huppari päällä ja mulla on kylmä. Kelatkaa sitä. Eikö vain uudelleen? Herätys, my friends! Those are soul shards. Minä tiedän, että nämä ovat soul shards. Of this little maze. Gather them all, and the first ring piece will be yours. Okei, mä katsoin, että siinä on sun silmät. Mut siinä ei ilmeisesti ollut silmiä. Ei vain apita, teette hyvää ruokaa, kaunis päivä kukata. Jatkoja samaan malliin, mä tuun joku päivä teidän asiakkaaksi. Monella tapaa. Ehkä osittain teidän ruokana, osittain asiakkaana, joka syö teidän tekemään ruokaa, tai sitten en ollenkaan. Tää on vähän niinku Pac-Mania. Tää on oikeastaan pahempi kuin Pac-War, koska... tai Pac-Man itse, koska tää on ahdas käytävä. Mä inhoan ahtaita paikkoja. Mä oikeastaan kammoksun niitä. Herranjumala, mun persettä taas halutaan oikein urakalla täällä. Mutta niin. Kammoksun ahtaita paikkoja. Tää ei oo mitään muuta kuin ahtaisesta paikasta nähnykään. Mä en saa puhua enää. Mut tajutte, tää on ahdas käytävä. Täällä on isoja nukkeapinoita. Mä en oo ikinä voi sietää nukkejakaan. Niinku tommosia pelottavan näköisiä. Ja toihan on se ihme sitä keltaista soitinta soittava, se leluapina. Oh fuck. Täällä on taas tämä. Hey, bye my friend. Tai no en oikeastaan mun ystäviä ole. Minä sain jo puolet. Oh my god, se ei peruuttanut, vaikka mä painoin peruutusnappia. Oh fuck! Run fast as you can! Minä juoksen niin lujaa kuin minä pystyn. Nainen! Pidä nuo apinat kurissa! Oh fuck! Mitä tossa voi tehdä? En tule kummaltakin puolelta. Nobody liked you anyway. Ja kyllä musta silti nainen tuntuu, että sun apinat tykkää musta jollain likaisella tavalla. Minä oikeastaan löysin se, eikä se minua. Minä löysin vaan! No! Tää on yllättävän vaikea. Mä en uskon, että tää on näin vaikee. Ja kun mulla on se ongelma, että mä otan sun pikujassa. Oh, fuck. Shit! Minkä takia se kääntyy? Se stepesi minua feissiin. Ei niin. Mut miksi minä haluan ringpiissin? You're not alone. Mä huomaan, että en oo yksin. Mä törmäsin just sun kaveriin. Something I plucked from your worst nightmare. Joo, sitähän se onkin. Minun pahin painajaiseni. Täällä minä juoksentelen, nainen. Run fast as you can! Montako niitä oli siellä? Niitä on varmaan 3 siellä myös käytävässä. Mitä ihmettä? Nappi! Monkey see. 2000 years later. Oh my god. Minä huomioin ne todella huonosti tällä hetkellä. Se jäi vähän jälkeen tai jotain, kun se yhtäkkiä oli tuolla. Miksi tuo valo räpsyy tossa? Mielestä sitä, että se apina on siellä lähellä vai? Oh fuck tosiaan! Miksi mä pelkään näitä niin paljon? Se apinan miehen pitäisi tietää, miten hieno peli siitä on tehty. No se on hieno, jos se löysi mut, koska minä en tajunnut, että se löysi mut. Keep going.
Okei, eli se ei seuraakaan mua. Mä luulin, että se seuraa mua niinku sille koko ajan seuraten, mutta nähtävästi noita ääniä kuuluu niinku vähän kaikkialla. Nää äänet on todella hämääviä, kun se kuulostaa siltä, että se on tosi lähellä. Kun se ei välttämättä olekaan lähellä. Missä se kakabee on? Okei, appina miehet! Väärä suunta! Syttää kehästä mun perseen ja naaman ja kaikki! Mä en oo vielä juossut kertaakaan siitä apinahuoneen läpi. Nainen, sä voisit sanoa vaikka ilman suuntia oikea vasen! Joo, mä tiedän, että se löysi, mutta se on ollut mun perseessä jo semmoset 10 minuuttia. Mä alan varmaan lähestyä pikkuhiljaa loppusuoraan. You've gathered all of the soul shards. Now find the ring piece before Mr. Monkey finds you. Mr. Monkey, älä löydä minua please vielä. Here it comes. Oh, Mr. Monkey. Mr. Monkey. Oh, jää sinne. Oh, Mr. Monkey. Get to the portal, hurry! Get to the portal. Oh, minä pääsin pois! Minä pääsin pois! Hei, olen fiilareissa. Minä en tykkää tästä! Mä en ollut, että tossa pitää juosta, mutta okei. Mä sain B:n. Ja mä hyväksyn B:n. Mä en tiedä, jos ne apinat on noin kauheita. Mä en tiedä, mikä noissa apinoissa on noin kauheita. Mut joku niissä on niin kauheita. Ne tuotti ihan järkyttävää kauhua ja pelkoa mussa. Mä en tiedä miksi. Tää peli oli tältä erää tässä, koska se ei ole vielä kokonaisena valmiina. Että muita kenttiä voisi pelata, niin kuin mä äsken tossa sanoinkin jo. Mut joo, tää eka kenttä oli kyllä mun mielestä todella hyvä. Mä en tiedä mikä helvetti mulle tuli, kun mä pelkäsin niitä niin paljon. Joku vaan niissä sai mut pelkäämään niitä. Mä en tiedä mikä. Mutta. Toivottavasti te tykkäsitte katsoa tätä. Ja mä toivon, että tähän peliin tulee jatkoa. Tää oli hyvä. Mutta joo. Videot tulee joka päivä niin kuin kaikki tietävät. Ja uudet eivät tietenkään tiedä. Mutta niitä tulee joka päivä, joten kannattaa tsiikata. Ja me nähdään taas ensi videossa. Moikka!